No niin, tervehdys taas täältä suomalaisen luonnon keskeltä. Tänään esittelykohteena on tämmönen lähiluontokohde nimeltä Kasavärjet. Tässä ihan eteläisellä Kirkkonummella meidän kotikulmilla. Tämä on aika pieni alue, ehkä noin maksimissaan kilometri kertaa puoli kilometriä, vähän riippuen siitä mistä tämä nyt laskee sitten alkavaksi ja päättyväksi. Ja ehkä videonkin taustalta kuuluu kaiken näköistä meteliä, eli tässä on satama ja kipsilevytehdas ihan lähellä. Välillä siellä joku kuorma-auto peruuttelee pihassa ja laivakin tuossa on huudattanut torveaan satamassa, mutta kun tänne metsän keskelle tulee, niin ehkä äänimaailmaa lukuun ottamatta, niin tämä on kuitenkin varsin tämmöinen mukava rauhoittumispaikka tässä hyvinkin lähellä ja sinänsä erittäin hyvien yhteyksien varressa. Tämän nimen historiasta ei ihan semmoista yksiselitteistä totuutta nyt äkkiseltään löytynyt, mutta yksi selitys liittyy tämmöiseen muinaiseen merinavigointiin, eli tällaisille korkeille paikoille olisi koottu tämmöisiä kivikasoja, eli kaasoja, kaasa siis, ja näitä olisi sitten käytetty tuolta mereltä ja merellä liikkuessa niin navigointi ennen kuin tuli sitten mitään tuleen tai muuhun valoon perustuvaa tapaa tuolla purjehtia ja löytää oikeille paikoille. Ja tietysti tämmöisiltä korkeilta mäiltä niin nämä kivikasat Kasavärjeteiltä on hyvin näkynytkin. Sitten toinen selitys, mikä myös on löytynyt, niin liittyy tämmöisiin vartiotuliin. Se lienee ainakin aika varmaa, että tällaisilla rannikon korkeilla paikoilla niitä on poltettu, eli vainovalkeita. Kun joku huomasi, että mereltä vainolaiset lähestyy, niin sytytettiin tulet korkealle paikalle ja seuraavalla mäellä se huomattiin ja siellä sytytettiin tuli ja näin langattomasti kulki hälytysviesti pitkin rannikkoa ja siinä nyt tietysti oli lähinnä yksi sanoma, eli äkkiä pois kylästä ja piiloon tonne metsään. Jos jotain pystyy mukaan ottamaan, niin kannattaa ottaa. Tältä alueelta löytyy ihan mukavasti jäänteitä esihistoriallisemmaltakin ajalta, eli todennäköisesti pronssikautisia hautaröykkiöitä muutamia tai rautakautisia. Ja sen lisäksi tässä ihan lähellä on myöskin vielä jäänteitä Porkkalan vuokra-ajalta, eli neuvostoliittolaisilla on ollut tässä ihan lähellä niin varastoalue ja näitä varastorakennusten raatoja tuolta vielä löytyy, eli niitäkin voidaan käydä katsomassa. Mutta sen lisäksi niin varsin pieneen alaan on pakattu suhteellisen monipuolista luontoa. Täällä on pientä suota, enimmäkseen tietysti tämmöistä jäkälä männikköä ja tuolta löytyy vieläpä pieni luolakin ja käydään sekin vielä tässä tämän päivän aikana kurkkaamassa. Tämä on tämmöinen ihan mukava muutaman tunnin kohde, eli ei tarvi, jos ei halua, niin viettää koko päivää yöpymisestä puhumattakaan ja sitten pääsee irrottautumaan arjesta ja urbaanista ympäristöstä vähän luonnon rauhaan kuitenkin. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan ja katsotaan mitä täältä löytyy. No joo, mä aloitankin tämän retken oikeastaan täältä esihistoriasta päin, eli istuskelen tässä nyt tällä hetkellä ehkä nyt kieltämättä hiukan epäkunnioittavasti, mutta kun tässä nyt on jo parisen tuhatta vuotta mennyt, niin menköön nyt näin, niin tällaisella pronssikautisella isolla hautakummulla, hautakiviröykkiöllä, eli tää on semmonen ehkä melkein 10 metriä kanttiinsa oleva karkeasti ottaen pyöreä röykkiö, pyöreä kasa täällä korkeimmalla kohdalla tätä vuorta. Ja voi sanoa, että tämä on yllättävänkin hyvin säilynyt kaikki nämä vuodet, vaikka on täällä jonkun verran selkeästi noita kiviä heitelty ja ilmeisesti tuossa on joku nyt jo aika hiljattain nuotiokin pitänyt, kun tuossa on rapautumisesta merkkiä, mutta kokonaisuutena kuitenkin niin aika hyvässä kunnossa. Ilmeisesti täältä löydettiin joskus 1800-luvun lopulla joku pronssikautinen miekka tai vastaava, ja en tiedä olisiko sitten sen avulla tätä pystytty ajoittamaan, mutta niiltä nurkilta eli varsin kaukaa tuolta historian hämystä tämäkin muodostelma tässä on säilynyt. Täällä alueella löytyy täältä mäen päältä vielä toinenkin, se on vähän pienempi ja ehkä vähän huonokuntoisempi, mutta mä nyt yritän käydä senkin vielä tässä kurkkaamassa, mutta tää on aika hienokin omalla tavallaan, tosi vaikuttava. On tähän jokunen kivenjärkälle joutunut kyllä silloin
muinoin painajien kunnioittamiseksi kasaamaan, että ihan kunnioitettava saavutus sinänsä. Jaha, seuraavaksi mä lähden sitten katsomaan sitä luolaa. Täällä Kallion laella onkin yllättävän inhimillinen tää hyttysten määrä, mutta mä luulen kun tonne pohjoisrinteeseen Arjon puolelle tästä menee, niin eiköhän niitäkin ala sieltä löytyä sitten jo vähän reilumminkin. Jotenkin tämmönen kuiva kangasmasto on kyllä varsin mukavaa ja täällä on hirveän paljon tämmöisiä järeitä mäntyjä ja sitten keloja myöskin. Eli tää on kyllä hyvin tämmöistä vanhan metsän näköistä. Ehkä tää on ollut tämmönen sivualue, mikä ei ole sitten ollut metsänhoidollisestikaan kauhean kiinnostava. Täällä et kummosestikaan tilaa on aikuiselle miehelle. Ei oo ihan umpinainen katto, tuolta näkyy taivaallekin. Ahtaat paikat tuolla kyllä oli könötä, et ei sitä nyt kovin kummoseksi luolaksi voi sanoa, mutta onpahan kumminkin. Ja mukavia nämä luolat aina. On semmoista omanlaistaan vähän niinku vanhan ajan seikkailuhenkeä. Mä kävin tuossa samassa luolassa tuossa sydäntalvellakin, eli vilkastaa vielä tähän väliin, että miltä siellä näytti silloin. Täältä käsin tätä luolaa voi lähestyä. Täällä onkin todella komeet jääputoukset tässä luolan suuaukolla. Täytyy kurkata, pääseekö ne kiertämään. Oikein hyvin mahtu tuosta menemään. Täällä on ihan kohtuullisesti tilaa, jos vähän vääntäytyy, niin pääsee jopa seisomaan tuohon varmaan. Just mä mahdun tässä yhdessä kohtaa seisomaan, kun varovasti liikkuu, ettei tervä päätään noin teräviä kalliosärmiä. Mukava pikkunen luola, ei tässä nyt tällä kertaa tän enempää näkemistä ole, mutta tää on kyllä jokseenkin näyttävä tää jäämuuri tässä oviaukolla. Tämmönen on Kasavärjetin luolamuodostelma.
eiköhän lähdetä tästä sitten etsimään sitä toista pienempää hautaröykkiöä. Pääsee vähän pois täältä pahimmasta hyttysviidakosta myöskin. En tiedä kuinka hyvin se videolta tulee läpi, mutta tässä on tosiaan kyseessä selvästi pienempi kiviröykkiö kuin se ensimmäinen. Ja myöskin nämä kivet on jotenkin enemmän hajallaan. Eli näyttää, että tämä on vähän muulloin kuin esihistoriassa niin sanotusti tuunattu tätä kekoa tässä vähän reippaamminkin. Ja taas eteenpäin. Vielä yksi jännä piirre tästä Kasabärjetistä. Vaikka tämä on tämmönen kallion lakipaikka ja pääosin todella kuivaa männikköä, niin sitten täällä melkein korkeammalla paikalla on kuitenkin tämmönen itse asiassa varsin märkäkin suo. Nyt on ollut niin kuivaa, että toi etualalla oleva lammikkokin on kuivunut kyllä vaan tommoseksi kurakoksi, mutta siinä on useimmiten ihan vettä ja joka tapauksessa toi on ihan kunnon kosteita suota, suon kasvillisuuksia. Siellä näkyy olevan ainakin tupasvillaa ja ilmeisesti kihokkia kasvaa ja muistaakseni täällä kyllä oli karpaloakin. Täytyy katsoa vähän tarkemmin. Menikin siellä pienellä suolla sitten yllättävän pitkä aika, mutta eipä tuossa nyt onneksi kiire ollut mihinkään. Täytyy sanoa, että on se kyllä kumma, miten täällä metässä rupeaa aina vähän hiukomaan ja kahvihammasta kolottamaan. Että mä lähdin tänne nytkin jo melkein niin kuin suoraan lounaalta. Ajattelin, että en mä ota tänne yhtään mitään syötävää, muuta kuin vettä vaan mukaan. Mutta mä nyt sitten kuitenkin otin pari tuommoista piirakkaa ja vähän termokseen kahvia. Ja ihan hyvä, että otin, koska tässä nyt jo pieni paussi maistuukin. Että täytyy vähän istahtaa tässä riipparissa ja katsella maisemia ja hörpätä kahvit, niin eiköhän tässä sitten taas ole latinkia vielä tuolle viimeiselle pätkälle, eli käydään katsomassa ne neuvostoajan varastorakennukset vielä tuolta mäen alta. Se on nyt tauon paikka. Raparperi, vaniljapiirakkaa ja kahvia. Ai. Ei huono. Ai että. Onpa muuten rento meininki. Tää riippari onkin suorastaan mainio tämmönen retkituolin korvike. Jaha, tässä kävi sitten näin, että se rupeaa nyt satamaan. Ehtisinköhän mä nyt kuitenkin käydä siellä varastoilla? Ehkä mä yritän ehtiä, ei se nyt pieni kesäsade paljon haittaa, toivottavasti. Täytyypä lähteä menemään.
Joo, se rupesikin sitten yllättäen satamaan, mutta kun mä nyt olin mainostanut, niin kyllä mä nyt vielä käyn nää varastopömpelit täältä katsomassa. Sieltä ensimmäinen näkyykin jo. Nämä on hyvin vahvasti graffititaiteilijoiden suosiossa. Täällä on kyllä mun mielestä ihan tyylikkäitäkin maalauksia näiden varastojen seinille. Täällä on seuraava. Nämä on tosiaankin niin Neuvostoliiton vuokra-aikana tänne rakentamia varastoja. Tää on ollut jonkunnäköinen varastoalue. Ja vaikka ne on muuten rapistunut, niin kyllä perusrakenteet tuntuu olevan hyvin vankkaa tekoa. Että siinä ne seisoo ja luonnonvoimia vastustelee edelleen. Tässä on vielä yksi. Ainakin 3 näitä täällä on. Nämä on nyt suhteellisen hiljattain nuo ikkunaluukutkin tukittu, eli tonne ei nyt oikein sisälle enää pääse, ellei tuosta oven alta ryömimällä. Ei siellä nyt tosin kyllä kummempaa nähtävääkään olisi. No niin, semmonen oli sitten Kasabergetin reissu, eli aika monenlaista luontoa pieneen alueeseen pakattuna ja siihen vielä höysteeksi vähän historiaa ja esihistoriaakin. Toivottavasti viihdyitte mukana reissussa ja nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa. Ei muuta kuin morjens!